yksi mies jaksaa niin kuin maksimissaan 4 tuntia päivässä kädet ylöspäin. Et homma etenee sitä vauhtia sitten, että siitä alkaa se varsinainen pesu ja kuivatus. Jossain vaiheessa sitten toivottavasti ruvetaan sulkemaankin tätä ja ollaan saatu tämä kuivaksi. Rankkaa homma. Se tuntuu kuivuvan nyt 2-3 viikossa ihan tekemättä mitään. Eli näyttää tosi hyvältä. Meidän ei tarvii käyttää mitään vakuumikuivausta tai mitään sellaista. Muutamia kohtia on, mitä meidän pitää jyrsiä vielä auki, mutta sen jälkeen pestään. Ja vielä varmistetaan mittauksilla sitä kosteutta, että se kaikki on poistunut. Ja sitten me ruvetaan tekemään uutta pohjaa tähän. No mehän löydettiin sieltä sitä märkää uretaania ja märät kitit ja ne on kaikki poistettu. Kaikki pinnat on hiottu auki, jonka jälkeen se nyt on kuivunut semmoinen 1,5 kuukautta. Ja nyt kun kosteusmittari näytti nollaa, niin me kiinnitettiin uudestaan akseli siihen kitillä ja laminoimalla. Ja eilen se on nyt sitten liitetty yhteen, jonka jälkeen me sitten laminoidaan nämä pinnat takaisin kuntoon, hiotaan, primeroidaan, maalataan. Ja siinä se on sitten. Näyttää hyvältä. Hyvin yleinen on se, että tämä vinssi saattaa mennä lukkoon. Näihin on laitettu esimerkiksi rasvaa, kun näihin pitäisi laittaa öljyä ja sitten näin enää liiku. Ja näin jos hajoaa, niin silloin se vinssi menee käytännössä jumiin.